Morjesta. Tervetuloa mukaan meidän perheen 2020 vuoden Euroopan kiertueelle. Se oli sitä aikaa, kun koko maailma oli ollut kevään kiinni ja vuorollaan sitten jokainen maa niitä rajojaan avasi pitkin kesää. Meillä oli varattuna laivaliput Saksaan kesäkuulle, mutta kun Saksa oli vielä kiinni, päätimme tehdä pienen kotimaan kiertueen siinä ensin. Poikkesimme muutamilla tutuilla, mutta melko autioilla paikoilla. Ensin vietimme tuurissa muutaman päivän ja sieltä sitten ajelimme Härmän kautta Kalajoelle. Jonkin verran oli muitakin karavaanareita liikkeellä, mutta aika varovaisia oli kohtaamiset ja muistan kun tuurissakin mietittiin, että voidaanko edes samassa saunassa saunoa. Kalajoelta suuntasimme Lappiin vähän sukuloimaan ja sieltä sitten valuimme takaisin etelää kohti aika lailla samaa reittiä. Härmässä ensin tutulle Puskaparkille ja sieltä sitten Powerparkkiin ja aika rauhallista oli tuollakin. Matkalla saimme uutisia, että Saksa avaa omat rajansa 15. päivä kesäkuuta ja kun meillä oli laivavaraus 18. päivä, niin päätimme alkaa valmistautua hiukan erilaiseen Euroopan kiertueeseen. Evästä varasimme auton täyteen koko matkalle ja niin sitten 18. päivä kesäkuuta lähdettiin kohti tuttua, mutta toisaalta täysin tuntematonta Eurooppaa. Voit sä jättää poikittain tai haluat sä sähköä kunhan saa? Ja kyllä, olimme ainoat karavaanarit koko laivalla. Laivamatka oli kohtuu tylsä. Kuntosali ja sauna oli suljettu, eikä buffet-ruokailukaan ollut ihan normaali. Aluksihan näytti siltä, että reissaamme ainoastaan Saksassa, mutta saimme kuitenkin lisää uutisia rajojen avaamisista ja yksi noista maista oli pahiten keväällä kärsinyt Italia. Myös leirintäalueet Italiassa olivat saaneet luvan avata palvelunsa, joten päätimme suunnata Saksasta kohti Italiaa ja Gardaa. Matkalla vietimme Saksassa yhden yön ensin Puskaparkissa ja toisen sitten leirintäalueella Gredingissä. Tuolla leirintäalueella meillä oli totta kai toiveena päästä suihkuun, mutta ne olivatkin poissa käytöstä säädösten takia. Muuten paikka oli kyllä tosi siisti ja hyvin suunniteltu myös isommille autoille ja yhdistelmille. Tuolta sitten Itävallan kautta Italiaan. Isolla ja vanhalla autolla Itävallan moottoritiet maksavat noin 100 € läpi ajettuna.
Olimme kuvitelleet, että eri maiden rajoilla olisi jotenkin enemmän kontrollointia, mutta aika tutunomaisesti siirryimme vain maasta toiseen. Ja näin aletaankin sitten lähestyä Gardaa ja lämpötilakin aika mukavissa lukemissa. Camping-lidoja toista kertaa täällä. Varasimme viikoksi paikan tuolta ja vaikka periaatteessa oli sesonkiaika, niin melko rauhassa saatiin olla. Otimme myös privaatti-WC:n kautta kylppärin, joka tuntui silloin ainoalta oikealta valinnalta. Gardalta päätimme suunnata kohti Venetsiaa ja siellä Camping Union Lidoon viikoksi. Keli oli todella kuuma ja jouduimme odottelemaan siestan loppumista ennen alueelle pääsyä. Vihdoin päästiin sisään alueelle ja saatiin autoonkin ilmastointi päälle. Viikko meni mukavasti Polskien vesipuistoissa ja merellä. Tälle alueelle voi todellakin antaa täydet 5 tähteä. Italiassa lomaillessa saimme jälleen lisätietoa rajojen avautumisista ja tällä kertaa myös Itä-Euroopassa. Niinpä takaisin kotiin päin pääsimme ajamaan Italiasta Slovenian, Itävallan, Tšekkien, Puolan sekä Baltian maiden kautta Suomeen.
Sloveniassa vietimme yhden yön Mariborin lähellä matkaparkissa, josta sitten seuraavana päivänä ajoimme Tšekkeihin asti. Ensiksi vähän lisää euroja Go-boxiin ja sitten Itävaltaan. Tšekeissä meidän täytyy hommata vielä yksi laite lisää tuulilasiin jo 3 muun lisäksi. Näitä saa olla repullinen mukana, kun isolla autolla kiertää Eurooppaa. Tältä leirintäalueelta varattiin alun perin 2 yötä, mutta jo yhden vietetyn yön jälkeen päätimme suunnata muualle, sillä paikka ei ollut ihan meidän mieleen. Tuolla oli vähän semmonen villinlännen meininki. Seuraavaa yöpaikkaa ei oltu etukäteen mietitty, vaan päätettiin ajella niin pitkälle kuin jaksetaan. Eteläpuolassa vietettiin 1 yö Puskaparkissa, jonka jälkeen suuntasimme sitten Puolan läpi aina Suwałkiin asti, jossa vietimme tutulla eurokämppingillä 1 yön. Aamulla siinä pojan kanssa ensiksi hoidettiin auton tarpeet, jonka jälkeen suuntasimme kohti Liettuaa. Liettuasta olin katsonut yhden minikämppärin valmiiksi, jossa voisimme seuraavan yön viettää. Alkuun ensin vähän mietittiin, että mihinkä me ollaan oikein menossa, mutta paikka osoittautui kyllä todella kivaksi. Pieni ekokämppäri ja lähellä pari pientä kauppaa myös, joista kävimme ostamassa vähän herkkuja illalle. Tuolla kämppärillä oli myös pari saksalaista odottamassa Suomen rajojen avautumista. Seuraavan päivän kohde oli Camping Jurastseni Latviassa, ja tuo sen takia, että siellä oli sauna, jota olimme kaivanneet jo aika monta viikkoa. Latvia oli muuten ainoa maa, jossa meidät rajalla pysäytettiin ja passit tarkistettiin.
Seuraavana päivänä matka jatkui myrskyn läpi Viron puolelle ja siellä Vanamoisa Karavan parkkiin. Tuolla vietimme yhden yön, jonka jälkeen suuntasimmekin jo Tallinnan satamaan. Satamassa shoppailtiin päivä ja yön vietimme sataman parkissa. Aamulla siirryimme Tallinkin satamaan ja siellä sitten Silja Euroopan kyytiin. Suht nopean laivamatkan jälkeen ollaankin taas Suomessa ja vajaan 4 viikon seikkailu on saatu päätökseen. Ja näin ollaan taas Valkeakoskella ja kotona. Ei muuta kuin kiitos kun katoit ja se on seuraavaan kertaan. Moro!